Mä kysyin teiltä apua mun konsoliongelmaan, että miten tää pitäisi toimii. Ja se ei missään nimessä saa olla tuossa päällä, koska Xbox kuumenee kuulemma todella paljon. Mä en oo siis itse ikinä kiinnittänyt huomiota, mä sitä pelannut, mutta mä en oo ikinä koskenut siihen tai fiilannut sitä, että onko se kuuma tai lämpeneeksi. Joten kiitos paljon neuvoista. Nyt näyttäisi vähän siltä, että mä hankin tällaisen. Tämmösen tue itsestä oli rumempi, en mä tämmöstä halua. Täällä on kaksi tällaista tukea. Ja sitten tää oli toinen ja tää oli toinen. Tää oli paljon hienompi ja paljon simppelimpi. Mun mielestä näyttää paljon enemmän siltä, että se kuuluu tuohon pleikkariin. Joten tänään käydään Gigantissa hakemaan toi, niin mä saan sen alta pois. Moni on myös suositellut mulle semmoista pöytään laitettavaa jalustaa, mikä ruuvataan kiinni ja sitten laitat 2 tai jopa 3 näyttöä siihen yhteen jalustaan. Mut siinä tulee semmonen ongelma, että sit se jalustais niinku tuolla reunassa, jossain tossa kiinni. Mun pitäisi vetää pöytää vähän taaksepäin, että se saisi mahtumaan tohon. Sitten näytöt olisi täällä tosi kaukana musta. Mä haluaisin, että ne olisi paljon lähempänä, koska mä pelaan ihan muutenkin tosi paljon, niin se, että sulla on näyttö kaukana sun niin kuin naamasta, niin se vaikuttaa mun omaan pelikokemukseen tosi paljon. Ja se ei ole hyvä, se ei ole hyvä. Mutta katsotaan nyt. Siellä on käytettynäkin on saanut tarjouksia siitä, että jos haluan ostaa pois, koska monilla on ylimääräisenä semmonen, että mä ostan, kokeilen, niin sillähän se selvii, kun sä kokeilet. Mä haluaisin välttää sitä, että mä poran seinään reikiä, koska se on sitten jotenkin niin lopullista ja se pitää miettiä tosi tarkkaan, että jos sä tohon poraat reijät, että miten se näyttö on tossa. Että se varmasti menee hyvin ja silleen, että sit jotain hyötyy. Ja kattokaa, mitä mä oon saanut seinälle. Herra jestas, New York, motherfucking taulu. Viime videossa valitin, nyt se on seinällä. Päivitys myös sohvatilanteeseen, ettei jumakaata usko. Mä soitin sinne maanantaina eilen, kun video tuli. Ja ne sanoi, että joo, se on ollut täällä meidän varastolla 13 päivä. Eli silloin, kun siinä mun kuitis lukee, että se pitäisi tulla tän viikon alussa. Mä mietin, että okei, no se on nyt viikon ollut jo siellä varastossa. Mä en enää valittaa, antaa olla. Se varmaan sitten tulee tällä viikolla. Sitten mulle soittaa illalla toinen tyyppi, sama tyyppi, joka itse asiassa myi sen sohvan mulle. Se sanoi, että hän on kattonut niitä rahtijuttuja, tilanteita, tilauksia ja totesi, että sä et ole vissiin vieläkään saanut tätä sun sohvaa. Mä sanoin, no en ole saanut. Kuulin vähän juttuja, että se oli siellä jo viime viikolla. Sitten se vaan, ajaa. Mä sanoin, että mä soitin sinne jo aikaisemmin tänään. Se vaan, ajaa, okei. Ei ole tieto kulkeutunut mulle. Ja musta tuntuu, että se oli ihan paineessa siitä, koska ilmeisesti noi menee vähän silleen myyjäkohtaisesti noi asiakkuudet. Ja se soitti mulle sitten tänään uudelleen kertoakseen, että milloin se sohva tulee. Ja tänään tiistaina se soitti mulle kertoi, että ette usko, se on jossain kontissa matkalla keskusvarastoon se sohva. Eli mun sohva on matkalla vielä varastoon, josta se tulee mun luokse. Tästä voimme tehdä päätelmän, että se helvetin sohva, mitä ne on kattonut tietokoneelta, joka on ollut 13 päivä, niin kuin on mun kuitissakin lukee, ollut varastossa, se on jo myyty jollekin muulle. Eli mun sohva vie, tai se niin kuin venyy taas pidemmälle. Mä saan sen ensi viikolla. Mä saan mun sohvan vasta ensi viikolla. Ja mä sanoin sille siitä, että hei, oikeasti ainoa syy, miksi mä otin teiltä tämän sohvan, koska se on semmoinen perusmalli, semmoinen vuode, divaani, systeemi, te näette kyllä sen sitten, koska tosi moni muu kauppa myi sitä samaa sohvaa, ihan saman näköistä, ihan pikkusen eri kankaalla. Jossain se oli vielä jopa pari hunttia halvempi, mutta niissä se toimitus olisi kestänyt 3 vai 4 viikkoa vielä pidempään. Ja mä sanoin sille tyypille, että mä ainoa syy, miksi mä ostin teiltä tämän sohvan nyt, oli se, että sen piti tulla ajoissa, koska mä haluan sohvan mun himaan, missä mä voin istua. Ja se oli tosi pahoillaan, ja mä kysyin, että saaks mä jotain hyvitystä siitä, niin kuin kaikista siitä vaivasta ja siitä, että mä oon tullut venaamaan. Ja sekin oli tosi vaikeeta, mutta se sit sanoi, että ensi kerran kun mä menen sinne kauppaan, huom, jos mä menen, en mä tiedä haluuks mä enää ikinä mennä sinne kauppaan, mutta jos mä menen sinne kauppaan, siellä odottaa jokin yllätys mun nimellä sitten siellä vanhoissa kuittitiedoissa, mitkä on jäänyt sinne, kun mä oon sieltä sen yhden sohvan ostanut. Mutta mä en tiedä haluuks mä mennä sinne enää. Ehkä en. Se kauppa on siis Finlandia-sohva, 2 N:llä Finlandia. Ja siellä ei ainakaan viimeksi muistaakseni ollut mitään muuta kuin sohvia, joten jos mä nyt jonkun sohvatyynyn sieltä käyn hakemassa ja siinä on joku 5 € alennus, niin no, te kyllä kuulette siitä sitten. Mut joka tapauksessa tervetuloa tähän päivään. Tänään lähdetään keskustelemaan. Mut ensin mennään suihkuun. Moni on kysellyt nyt sen perään, että
Mites tää mun suihkussa käyminen? Mä pääsen siis suoraan hissillä. Tää on vaikeeta yöllä kädellä. Noin. Tosta valot päälle. Yksi käytävä. Ja sit tässä on sauna tilat. Jota saa käyttää ihan vapaasti suihkutteluun. Tai ainakin mä oon käyttänyt. Enköhän mä saa käyttää, koska mulla ei suihku, mitä saa käyttää himas. Ja joo. Tällaiset nää on. Jos joku ei koskaan käynyt taloyhtiön saunatiloissa. Nää on mun mielestä aika semmonen niinku basic. Tältä nää näyttää kaikkialla. Ja tänne mä roudaan mun vaihtovaatteet ja pyyhkeen ja saippuat ja... Tää on aika hauska, kun täällä on tämmönen lappu, mikä on päivitetty 90. Tupakoinnista saunatiloissa on tullut valituksia. Oletusten vuoksi hallitus velvoittaa asukkaita olemaan tupakoimatta saunatiloissa ja näin pilaamasta kanssa ihmisten hengitysilmaa. Miettikää, että se on ollut vielä niinku suhteellisen vähän aikaa sit ihan ok, että kaikkialla on saanut polttaa. Mäkin muistan, mä olin tosi nuori, mä kävin faijan kanssa jossain safkaamassa tai jotain tekemässä ja niin oli jotain baareja Helsingissä, missä sai polttaa ja se oli ihan hirveetä. Ja miettikää, kun sinne mentiin niinku lasten kanssa päiväsaikaan ja sit illalla, jos joku menee baariin, niin siellä saisi vetää röökiä vielä. Nyt kun sitä miettii, siellä baarissa on muutenkin tosi huono ilma ja muutenkin niinku loppuu happi kesken ja siellä on savukoneet ja hirveästi ihmisiä ja kuuma ja muuta. Ja sit kun siellä saisi vetää vielä röökiä, niinku ihan jotenkin tosi outoa. Mun on vaikea kuvitella sitä elämää, missä tupakointi oli niinku ihan ok vielä kaikkialla. Eikä siitä oikeasti hirveän pitkä aika. Mut joo, nyt käydään siellä suihkussa. Fresh. Sain tänään myös aamulla vahvistuksen tosta kylpyhuoneremontista. Vihdoin viimein. Mä rupesin soittelemaan sinne eilen isännöitsijälle, että tiesit sä, että tässä ei 3 viikkoa tapahtunut mitään. Ai jaa. Mä joudun käymään valitsemaan sellainen laatat tänne ja kaikki. Ja se oli silleen, että sähän oot valkannut laatatkin sinne ja kaikki. Mä silleen, niin, kukaan ei oo käynyt. Sitten se rupes soittelemaan, että tänään aamulla se urakoitsija, se joka tulee niin tekee sen työn tonne, koska se on taloyhtiön maksama toi remontti, mun ei tarvi maksaa sitä, se urakoitsija on niiden palkkaama, niin se soittaa mulle aamulla, hei tässä on ei kuule ollut 100 keissiä päällä, niin mä oon unohtanut ton sun remontin, siis se on unohtanut, mun kylpyhuoneen remontti on unohdettu. Mä en voi uskoa, että näin käy. Kyllähän, no, todennäköisesti inhimillinen virhe. Jos sulla on paljon juttuja päällekkäin, niin silloinkin sanon, kun ne kävi täällä, että niillä on kiirettä, mutta ensi viikolla aloitetaan. Mä saan jonkun tyypin sinne. Ei selvästi saanut, koska se unohtui. Ja sähän toimitit mulle ne laatatkin, joo. Mä silleen niin, että haluaisit, että mä lähetän ne sulle uudelleen. No, laita ihmeessä. Lähetin uudelleen sähköpostilla ne laatat, mitkä mä halusin. Mut siis, mun mielestä on ihan käsittämätöntä, että se urakoitsija unohti. Että tällaista tämmönen remontti alkamaisillaan. Mut en tiiä, nyt on mennyt 3,5 viikkoa. Huomenna keskiviikko iltapäivänä lupas tulla käymään täällä ja aloittaa se homma. Se on kuulemma valmis ensi viikon aikana. Tää on koko homma. Mulla on epäilykseni, mut jos on ensi viikon aikana valmis, okei. Mä oon valmis kuuntelemaan sitä meteliä pauketta, mikä kestää varmaan kaikki aamut ja päivät. Ja sit mä pääsen iltaisin olemaan rauhassa. Mä oon ihan fine sen kanssa. Mä halusin alta pois. Ja sit kun se on valmis, niin todennäköisesti sohvakin tulee ensi viikolla ja sit yhtäkkiä kaikki onkin valmista, sit mulla ei enää mitään mistä valittaa, joka on harvinaista. Tarkistin just yhdet tekstitykset, mitkä mun videon oli tehty. Tästä oli puhetta Twitterissä jossain vaiheessa. Siellä yksi neiti, joka tosi aktiivisesti halusi auttaa mua ja on tehnyt mulle muutamiin videoihin tekstitykset, suomenkieliset tekstitykset, eli se on toisin sanoen, se on kuunnellut mun puhettani uudelleen ja uudelleen ja käytännössä litteroinut sen tekstimuotoon, kirjoittanut uudelleen ne asiat, mitä mä oon puhunut tekstiksi ja julkaissut ne mun videolla. Mä oon tarkistanut ne ja pystynyt hyväksyttämään ne tonne läpi. Eli jos joku ei tiennyt, YouTubessa voi kuka tahansa, jos sä haluat antaa mahdollisuuden, niin tehdä tekstityksiä videoihin, esimerkiksi PewDiePie ja Markiplier, nämä tällaiset isot pelikanavat, tyypit, niillä on tosi hauskoja videoita tai hauskoja tekstityksiä niiden videoissa, koska niillä on tosi aktiivinen fanikunta, joka kirjoittelee niitä ja ne tekee sinänsä tosi pieniä hauskoja lisäyksiä, mutta siis se on tosi hyvä ja tosi hieno juttu ja mahdollisuus, että seuraajat voi kirjoitella niitä ja monissa esimerkiksi Tyler Oakley-videoissa on suomenkieliset tekstitykset, koska siellä on tosi aktiivisia katsojia Suomesta, jotka haluaa kääntää niitä, että jokaisella olisi mahdollisuus katsoa niitä videoita. Ja mä oon nyt myös mahdollistanut sen, että mun blogeihin voi kuka tahansa tehdä tekstityksiä. Mä yritän nyt muistaa tulevaisuudessa lisätä jokaiseen videoon sinne kuvaukseen linkin, semmoinen oikein erillinen linkki, mitä kautta pääset tekemään siihen videoon tekstityksiä.
Tässä on mun kanava, kun painatte tuosta tietojen välilehdestä. Täällä on tämmönen linkki, minkä te voitte kopioida ja mennä sinne. Ja sitä kautta te pystytte tekemään mun videoihin tekstityksiä. Ne menee aina tarkistuksen läpi, joten älkää nyt käyttäkö aikaa siihen, että kirjoitatte jotain tyhmää sinne. Mutta jos te haluatte auttaa mua ja tehdä mun videoihin suomenkielisiä tekstityksiä, tai vaikka englanninkielisiäkin, miksei, mutta suomenkielinen on helpompi, koska mun videota seuraa tosi moni ihminen, jolla ei ole mahdollisuutta kuulla niitä. Esimerkiksi mun äitini ei kuule mitään, tietenkään kun on kuuro, niin hänelle niistä on ollut äärimmäisen iso apu. Ja mä oon joitain myös kirjoitellut itse, mutta se vaan vie aikaa. Ja se on vaan semmoista niin kuin, se on huono tekosyy, kun sanoo, että ei ole aikaa, mutta se vie vaan aikaa, siinä ei ole mitään muuta, se on ihan hauskaa muuten. Mutta kun itse on editoinut sitä videota edes sun taa, kuunnellut omaa ääntä monta kertaa ja sit vielä pitäisi kuunnella sitä uudelleen, kun kirjoittaa sitä tekstiä, niin se vie aikaa ja sen takia mä en oo kauheasti jaksanut tehdä sitä. Mutta tää on nyt niille ihmisille, jotka ehkä mahdollisesti haluaa olla avuksi, jos ei mitään muuta tekemistä, haluaa kokeilla sitä, harjoitella sitä, niin tällainenkin mahdollisuus on. Ja mä oon äärimmäisen kiitollinen kaikille niille, jotka haluaa kokeilla sitä ja jo niille, jotka on auttanut mua siinä, koska miten mä mulla on tekstityksiä näissä videoissa, niin sitä useammalla on pääsy ja mahdollisuus katsoa niitä, kun ne ymmärtää, mistä niissä puhutaan. Näistä on myös kyselty paljon, näistä mun Marshalleista, mistä mä puhuin, että mä ostin nää. Voin kyllä kertoa, että on 5/5 hankinta ollut. Siis mä en olisi ikinä uskonut, että mä arvostan sitä langattomuutta niin paljon. Mutta kun mä alan käyttää näitä, niin elämänlaatu on oikeasti, se on parantunut. Tänään onkin hyvä päivä kuunnella Gorillazia, nimittäin pienimuotoinen hype päällä. Ne loi Instagram-tilin, on postannut sinne nyt paljon kaikenlaista ja vissi uutta musiikkia tulos pitkästä aikaa. Sepäs oli turha reissu Giganttiin. Ei ollut sitä alustaa, enkä ottanut sitä toista. Se oli paljon rumempi ja se oli jostain syystä tosi paljon kalliimpi. Annako käytte Giganttiin ja ostatte jotain, jos hyllys on kovempi hinta ja netissä pienempi. Muistakaa aina sanoa siitä, koska se nettihinta pätee noissa myymälöissä. Tulis Playn toimistolle syömään mun lounaan. Ja pleikkari standi haetaan sitten joskus myöhemmin. Silloin niin kiire. Hitto, että on vaikeeta tälleen syksyisin, kun on iltapäivällä aamulla on kylmä. Voi olla kylmä, tuulee, muuta vastaavaa. Kun aurinko paistaa, niin tulee hirveä hiki. Hikinen ja hyvä, ei löydy se nyt niinku kultaista keskitietä. Ville, kello on 5:50. Millä me mennään? Mennäänpä radioon. Pääseekö bussin lähemmäs? Oliko se tennispalatsi? Itse asiassa joo, bussi. 14 pääsee lähemmäs. Tai mitä noita on tossa. Se Ville ruvennut juomaan viinaa. Siis uusi pieni harrastus. Uusi pieni harrastus, joo vaan. Vähän proppi vaan. Proppi, älä huijaa. Proppi. Kuka sen on tyhjentänyt ensin sitten? Meidän tuottajamme. Ai hän sen löys. Okei, uskoisko tuot? Kävi itse asiassa pieni semmonen kämmiljärä kuvauksessa. Siinä on semmonen hahmo. Okay. Joka tämän kanssa sekoilee ja sitten jossain kohtaa niin kuin silleen, vähän niin kuin ruikki sieltä. Ja siellä oli pienet lirut vielä pohjalla. Oli sitä ihan sitä itseään. Siellä oli sitä ehtää tavaraa. Se ei onneksi ollut se. Mä siis katsoin silleen, että ei jumalaa, että sieltä se ruikkii sitä niin kuin vodkaa. Mutta se olikin, mä katsoin sitä videoa tässä editissä, niin se oli onneksi se korkkikin. Koska se oli niinku tälleen. Ja kohteena oli pinkku pinsku. Ei ollut pinkku pinsku, mutta se oli sitä, ketä. Okei. No mutta se oli vielä kivempi pinsku, olisi vetänyt vahingossa kännit, koska joo. Pojat vähän kämmäs. Joo, onneksi ei roikkinut sitä, koska huhhuh. Mutta hei, lähdetään. Missä Jesse tekee duunia taas? Siis, se varmaan rendaa siellä leffaskin. Niin, rendaa totta näkuu. Jep. Suomen keisinaistet on löytynyt. Ei yllätä, että se on vittu, sulla on tommonen. Sulla on semmonen hoverboardikin. Niin jo. On sä ajanut paljon? No, en ihan hirveesti. Käytkö kaupassa sillä? Niin, käytkö kaupassa sillä? Risma ei saa mennä. Risma. Leijulaudat kielletty. Onko? Leijulaudat kielletty. Leijulaudat. Kuka sanoo niitä hakkuja? Jolla. Mennäänkö me tällä? Ei kai, tällä mennä. Niin. Leijulaudat kielletty Rismassa. Onko nämä kielletty? No joo, ei näilläkään kyllä ihan viitti mennä siihen. Ei siis,
Kyllä tää on niinku silleen paljon fiksumpi niin laite. En siis joo, itse siis ole ostanut tätä, vaan pitäis tehdä semmonen testivideo. Testivideo. Joo, tää työdään päälle ja sulla on kaukosäädin taskussa. Mulla on kaukosäädin tästä taskussa. Onko tossa mitään hajua, miten kovaa tää menee? Kyllä tää varmaan 2-5 menee. Ei tarvii enää ikinä kävellä. Yllättävän korkealle se menee. Suomessa ei tommosen saa mennä yli 2-5. Siis. Ai niin, totta. Mut sehän vapautuu. Eikö se vapautu nimenomaan siihen, että jos se menee yli 2-5, niin sen pitää laittaa rekisterikilpiä. Siinä se on. Oh. Enää drone-kapula käteen ja smoothie toisessa kädessä. Niin, smoothie toisessa. Joo. Mehu. Terveysmehu. Kyllä se on nyt. On se. Kyllä se on. Se drone-kapula enää käteen ja niin nyt. Nyt ja sit sun pitää rakentaa semmonen spreita, semmonen nuoli tohon. Aa, totta. Ja siis niin mulla ei kato drone nelosta, niin sinä sitä et seuraa minua. Aa, niin. Vähän nyt harmittaa. Uusi drone osta. Pitää varmaan uusi drone. Saat kuitenkin ton, niin sä voit ostaa siinä rahalla, mikä ois mennyt tohon. Totta. Hei, mitä leffaa mennään kattoo? Mennään kattoon Sully. Clint Eastwoodin masterpiece. Jep, ja Tom Hanks. Tom Hanks. Se kombo. Onko odotukset korkealla? Mä en oo kattonut mitään, siis, tai sitten tiedän, mikä leffa, mutta en oo kattonut mitään. Traileri vakuutti minut. Tom Hanks näytti vanhalta kuin kuolema. Mut onhan se vanha kuin mikä. Ei oo. Miten se Clint Eastwood jaksaa nyt? No se on joku 250-vuotias. Joo, niin jo. Niin siellä vaan niinku vanhalla päivillään, niin mitä sitten sen muuta kattittu? Ja se tekee aika usein. Vuoden välein tyyli uusia tommosia. Vähän semmonen vanha ja kärkkinen sen kutouksessa. En tiedä. Dirty Harry. Get off my lawn. Se on kova jätkä. Huhu. Hitto, et voikin tulla hyvä mieli elokuvasta. Oikeesti. Ei mitään järkeä. Me käytiin siis katsomassa semmonen leffa kuin Sully, joka kertoo oikeasta tapahtumasta vuonna 2009 tammikuussa. New Yorkista lähti lentokone lentämään kohti, en muista enää edes mitä, sille ei mitään merkitystä. Hyvin nopeasti sen nousun jälkeen siinä meni moottori tsököksi ja se lentokone joutui tekemään pakkolaskeutumisen. Vaihtoehtoja oli muutamia, jotka sit todettiin jälkikäteen ainakin lentäjän toimesta huonoiksi. Ja se joutui tekemään pakkolaskeutumisen veteen, itse asiassa Hudson-jokeen, joka on siinä Manhattanin kupeessa, jos joku on käynyt New Yorkissa, tietää kyllä Hudson Riverin. Mä muistan sen, kun se tapahtui, mutta mä en koskaan ajatellut, että se olisi ihan hirveän iso asia. Mutta nyt kun mä käytiin katsoa toi leffa Jessen ja Villen kanssa, niin vitsi, oikein kylmät väreet tuli. Mä pelkään kaikkea, joka liittyy lentämiseen, koska se on semmoinen tila, mitä sä et voi normaalina asiakkaana oikein kontrolloida mitenkään. Sä voit vaan istuu, ja jos jotain tapahtuu, sä et voi mitään muuta kuin toivoa, että kaikki menee hyvin. Ja se oli jotenkin todella ahdistavaa. Siinä siis käytiin sitä tarinaa läpi, Tom Hanks oli siinä. Se on Clint Eastwoodin ohjelman elokuva, ja mä tykkäsin sit tosi paljon. Mä en oo kauhean hyvä elokuva-arvostelija. Mun arvosteluasteikko on se, että se perustuu siihen, että jos mä ite viihdyn ja tykkään siitä, mä tykkäsin sit tosi paljon. Ja suosittelen, jos kiinnostaa yhtään tommonen asia, joka perustuu tosi tapahtumiin. Mun mielestä se oli tosi hyvä. Ja mun käsittääkseni Ville ja Jessikin tykkäs siitä. Joten me voimme varmaan kaikki yhdessä antaa sille ainakin 4/5. Mä annan 4.5/5. Huomenna tulee toivon mukaan se tyyppi tänne aloittamaan, kuka ikinä, en tiedä, tulee aloittamaan tänne remontin, joka oli unohtunut, urakoitsija haista kakka. Ja sohva tulee ensi viikolla. Kyllä tästä. Me saadaan tästä koti. Jos kaikki menee hyvin, mä en halua jinksaa, mä nyt koputan tätä puuta. Jos kaikki menee hyvin, tää on kodin näköinen ensi viikon viikonloppuun mennessä. Mutta sitä odotellessa oikein hauskaa päivän jatkoa, illan jatkoa, aamun jatkoa, minkä tahansa hetken jatkoa, mitä ikinä mietittekään. Mä lopetan tämän vlogin tähän. Se on moi. Yksi juttu mun piti vielä näyttää, kun erilaisissa tapahtumissa, missä mä käyn, niin on ihmisiä, teitä, jotka tuutte paikalle moikkaamaan mua. Te tuotte mulle paljon kaikenlaista mielenkiintoista, jännittävää ja hauskaa tavaraa. Joku on ostanut joskus, mä löysin tän, mä en oo yhtään varma mistä tää on, mistä tapahtumasta, kun mä vähän sorttailin noita. Tässä lukee moi Eetu, ja sitten tässä lukee mun lainaus, ilmeisesti tää on lainaus jostain mun videosta. Mä en oo nyt yhtään varma mistä tilanteesta on tullut, mut mä olisin karhuhomo. Tää on todella hämmentävä. Ois kiva käyttää tätä. Tässä lukee e-speaks ja Eetun muistilista. Paras, ainutlaatuinen, mukava, superi, taidokas.
okei, okay, tietäväinen. Kaikki on varmaan suhteellista. Mä voin tietää jostain asioista, mistä joku muu ei tiedä. Mutta mä olisin karhuhomo tämän mukaan. Tää varmaan menee tonne mun tommoseen fanartboxiin. Mulla on tuo sängyn alla semmonen iso laatikko täynnä kaikkia posteja, mitä mä oon saanut teiltä vuosien varrella. Ja tähän muuten liittyen. Mä oon ensi lauantaina Turussa Game Continues tapahtumassa esiintymässä. Mulla on siellä tota pieni lava numero plus, että mulla on meet and greet. Tulkaa ihmeessä moikkaa, jos tuotte Turusta. Mä voin linkkaa sen Facebook-tapahtuman tonne videon kuvaukseen, jos teet siis kiinnostaa. Käydä siellä, tulla moikka. Noniin, nyt tää loppuu.